Ja tervetuloa Red Foxia tänään meillä kokkinurkkaksi. Ja mitä? Vittu täällä alkaa taas. Miksi tää pöytä on taas näin lähellä? Ja tervetuloa Red Foxia tänään meillä kokkinurkkauksessa ollaan valojen peitossa. Hampurilassa ja pärässä pärällä. Nyt alkaa puhevika taas jännittämään mun elämä. Pipalettaa naudan jauhelihaa 1004 miljoonaa kiloa. Säärkää jo enti vittu. Tänään rekäisit suolakurkut.fi. Hampurilla sämpylöitä, naudan jauhelihaa, pari pakettia, sitten vähän saatanaa. Miksi ei voi olla näin? Ja semmoista oli raaka-aine. Sellaset oli raaka-aine. Sitä ei korvata. Lähden saatana heiluta sitä sipulia kädessä. Semmoista oli raaka-aine. Sitä ei korvata hommi. Vittu tää vituttaa täällä. Sinäkin vittu. Tää on hyvä juttu. Onko sun äitis mun tuttu? Pintapuori perseeseen. Tuolle persereik. Hermoraun jo on 10 videon jälkeen. Täällä on saatana palvelitkin päällä. Sitten suikaloimii. Miten ei nykyään itketä hirveästi näin sipulta? Heti kun sanoin. Ai sotu. Voi vittu, alko vuotaa. Ei. Ai vittu, että kos myrkkoa silivät tänä, ai! Ai vittu, on hyvä. Enääkö vuotaa? Ei. Aina näitä sipulijuttuja. Ei jaksa. Vittu, silivät tänä sammakon paras. Tuo puhelin täytyy nyt laittaa vaatavasti kiinni. Sitten otetaan paistin pannu. Perkele. Sitten otetaan perisee. Aina tämä sama vitu vittu. Vittu. Ja tuolla on. Sitten otetaan punaa sipuun. Sitten otetaan paistin pannu. Perkeleen. Tossa on joku vitu rasvapieru. Hoho. Sitten otetaan paistin persi. Perkeleen. Sitten otetaan parsee. Sitten otetaan paistin pannu. Levy kutoseis. Mikäs olisi kova kängstälä? Pannu pikkusen Tupacin hiomisöljyä. Hei kiitos. Mikäs hius tää tavallisessa? Tupacin pizzaa. Mitä? Antaa jäädä siihen, heitetään levy kiinni. Vittu. Saa jäädä siihen kuulottumaan, isketään levu nollille. Mitäs sitten? DJ Premieren karvalakki öljy. No nyt sillä menee taas hetken aikaa. Tulkaa nyt ulos jo tää bossista. Olipas vittumainen. Voidellaan sämpylät sisään. Sitten pannu yksi hampurilainen. Siitä se on avautunut. Perkele. Eihän se sulla ees saatana raskaa. Tai juu. Mitäs pitun paskapurkereita nämä on? Perkele. Kännykkä vittu pir... Voi vittu, miten voi mössiä saatana tämänkin. Mä kuolen tähän vitutukseen ihan. Tosi yksinkertainen resepti. Ai jumaa. Ja on kyllä täyttäviä. Huhhuh. Mua kiinnostaa vielä kattoo, koska toi pihvi aukes. Et aukeeks nää, joissa on vähän vähemmän tuota juustoa. Let's try. Huhhuh. Nyt meni helvaa. Se oli siinä. Tämmönen lusi. Tämmönen juicy lusi tällä kertaa. Mä nyt tein monta kerrallaan, niin sen takia oli vähän isompi projekti. Vieläkin on muutama paistaminen kesken täällä. Roitsuvaks lopettelee näihin kuviin ja näihin tunnelmiin!